No millaiset ovat mielestäsi harjoittelu- ja peliolosuhteet Vaajakoskella? No ei varmaan voi ainakaan hirveästi hurrata huutaa. Jos nyt puhutaan talvikaudesta, niin siellä on paljon petrattavaa. Joudutaan tekemään kompromisseja aika lailla harjoittelussa ja jopa harjoituspeleissä. Mutta kiitos siitä, että Vehkahallin kupla aukesi meille edes muutaman kerran viime talven, että päästiin sielläkin pelaamaan harjoituspelejä. Se on vähän liian kova vääntämisen takana mun mielestä tällä hetkellä. Et mun mielestä pitäisi niin kun pystyä arvottamaan tässä kaupungissa ihan yleisemmässä kuvassa se, että täällä on aikuisten tasolla 3 liitonsarjossa pelaavaa joukkuetta ja jollakin tapaa niin kun toivoisi, että kaikille niille joukkueille löytyisi kuitenkin niin kun se oma tilansa ja mahdollisuutensa harjoitella vähän paremmin kuin mitä se esimerkiksi viime talvena oli. No ainakin Vaajakosken osa. No millaisena näet seuran taustaorganisaation tilanteen? Onko kapasiteettia ja resursseja kakkosen joukkueen pyörittämiseen? En ole varmaan paras henkilö vastaamaan tuohon kysymykseen, mutta kyllä mä tiedän, että sinne puolelle tarvittaisiin energiaa ja virtaa lisää, että homma saataisiin toimimaan niin kuin moitteetta. Meidän kotiottelut niin kuin kaiken kaikkiaan, se miltä Vaajakoski näyttää ulospäin kotiotteluissa, niin siinä ei FCV kyllä kalpene yhdellekään kakkosen vastustajajoukkueelle. Ihan vetää vertoja kotiottelutapahtuma kaikille muille vastustajille. Että ei, siellä puolella ei ole ongelmaa, mutta varmaan sitten niin kuin kaiken kaikkiaan muuten niin lisää tekijöitä ei varmasti kaivata. Mitä mieltä olet Etelälohkon tuomaritoiminnasta päättyneellä kaudella? Joo. Mä oon jossain vaiheessa pitänyt omia pelaajia liian kiltteinä pelaajina. Tuossa kun ynnätään tämän kauden keltaiset kortit tuossa lohkossa joukkueittain, niin me tarvitaan hävitä ykköstilaa yhdellä keltaisella kortilla. Et me ollaan niin kuin toiseksi eniten kuitenkin varoituksia kerännyt joukkueen. Sinänsä en ole varma, onko se edes huono asia, mutta sitten taas kun mennään niiden varoitusten taakse. Jos ne tulee siitä, että pelataan kovaa ja näytetään kentällä, että halutaan jotakin, niin silloin varmaan tulee varoituksiakin. Mutta kyllä siellä välillä on sellaisia tilanteita, että ei ihan aina ymmärrä kaikkia asioita ja tuomareiden taso heittelee pelistä toiseen kuitenkin liikaa, että on vähän, jollakin on niin herkässä se kortti ja jollakin on sitten taas varmaan unohtunut kortit kotia kokonaan. Sille asialle ei voi mitään, että se on varmaan tuomarit sitten varmaan harmittelee ihan samalla tavalla, että kun nuo joukkueet on niin eri tasoisia aina, että asioilla on monta puolta. Joo. No miten arvioisit lohkon pelillistä tasoa ja yleisilmettä? No kyllä mä uskallan väittää, että siellä 2-9 joukkueet, niin se on vääryys, että niistä yksikään lähtee sarjaporrasta alemmaksi. Kyllä tämä niin lohkona on varmasti hurjan vaativa lohko ollut. Jos näin sanoo pääkaupunkiseudun joukkueet jo myöskin, niin kyllä se varmaan näin on, ja ne on pelannut kakkosta monta vuotta. Siinä mielessä niin kuin, nämä ei ihan tasapuolisia nämä lohkot ole, mutta toisaalta nyt tässä vaiheessa, kun sarjapaikka on saavutettu ja tuossa lohkossa pelanneena, niin pitää sanoa, että se on hieno asia, että ollaan oltu tuossa lohkossa ja ollaan saatu kovia pelejä läpi kauden. Se ehkä kantaa sitten hedelmään taas tulevaisuudessa. No, ennakoidaan sitten vähän tulevaa kautta. Eli tärkein kysymys ensin. Jatkatko Vaajakoskella ensi vuonna? No, mulla on sopimusta vielä vuosi jäljellä. Kakkonen pelataan ensi vuonna 3:12 joukkueen lohkossa. Mitä mieltä olet tästä muutoksesta? Siitä voi olla kahta mieltä. Joku
sanoa, että kun pelien määrä putoaa viidellä, niin se on pelaajakehityksen kannalta huono asia. Sekin voi pitää paikkansa, mutta taas toisaalta niin 22 kovaa peliä ensi kaudella kuitenkin luvassa kakkosessa. Ja se, että mietitään niin esimerkiksi FCV:n pelaajien tilannetta. Siellä pelaajien joukossa on opiskelijoita. On opiskelijoita, jotka tekee iltatyötä vielä. On työssä olevia. On työssä olevia ja perheellisiä, ja on perheellisiä pelkästään ja muuta. Että tällä kaudella aloitettiin sarja huhtikuun lopulla ja päätettiin kausi 3.10. Yhtäkään kokonaista viikonloppua juhannusta lukuun ottamatta ei ollut vapaana joukkueelle, niin on se raakaa ja on se kovaa leikkiä. Ja siinä mielessä pitää nostaa hattua kaikille, jotka ton leikin on niin kuin alusta loppuun asti ollut näkemässä ja kokemassa. Ja ehkä tuo 22 peliä nyt tarkoittaa ensi kaudella sitä, että sinne tulee nyt sitten 1-2 viikonloppuhuiliakin johonkin väliin. Et siinä mielessä en näe sitä hirveän negatiivisena kuitenkaan. Onko sillä merkitystä, että kuinka pitkä pelimatka on? Että onko väliä, että pelataanko Rovaniemellä vai Mikkelissä? No, tämän kauden perusteella meidän pitää siis tuo linjaa tuossa aina ennen jokaista kotipeliä, ennen jokaista peliä. Et en mä tiedä, onko sillä. Ei, tänä vuonna ei ollut mitään merkitystä ainakaan sillä, että me ollaan istuttu se 3 tuntia linja-autossa, kun me ollaan Helsinkiin körötelty. Se on vähän, siis enemmän ongelma on se, että jos on arkipelejä ja meillä on työssäkävijä pelaajia, niin siitä tulee niin kuin enemmän ongelmia, jos lähdetään vieraskentälle ja arki-iltana. Ja se on näkynyt pelaajissa ja sen näkee pelaajista, että ei ole pystynyt valmistautumaan siihen otteluun parhaalla mahdollisella tavalla siinä ottelupäivänä. Et kyllä mä luulen, että nuo viikonloput vielä jotenkin klaarataan. Joo. No mitäs sitten pelaajapuoli, pysyykö nykyinen rinki kasassa myös ensi kauden? Se on hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys joka kauden jälkeen tässä vaiheessa. Ihan sama tilanne viime vuonna oli, että ei tiedetty kaikista, haluako jatkaa. Ja viime kauden jälkeen, vaikka noustiin, niin osa oli sitä mieltä, että nyt riittää, että ei lähdetä enää kakkoseen. Mutta aika sen näyttää. Ja mun mielestä se että siis jos pelaaja tuntee itse, että ei ole enää virtaa, niin sitten ei kannata leikkiin lähteä. Mutta jos tuntee, että sitä virtaa löytyy vielä, niin miksei kokeilisi? Se on yksinkertaista mun mielestä. No, millaisia vahvistuksia joukkue tarvitsee ensi kaudella? No, tämän vuoden perusteella tietysti voisi sanoa, että joku Cristiano Ronaldo olisi varmaan ihan paikallaan tuohon tekemään maaleja. Maalintekijä, mutta ei se. Mä en usko, että se välttämättä on ongelma ensi vuonna. Se pitää muistaa, että meillä on nuori joukko ja nuoria pelaajia ja ne on ne on nyt viimeistään saanut kannuksensa kakkosessa kovemman käden kautta. Siellä on monta pelaajaa, jotka on paljon valmiimpia ensi kaudella. Joo. No miten vastaat kysymykseen, miksi FCV:n pelejä kannattaa tulla katsomaan ensi vuonna? No FCV, kun pelaa sarjaottelussa, niin FCV pelaa niistä pisteistä kynsi hampain ja haluaa saada 3 sarjapistettä, eli voittaa vastustajana, on se sitten kotiottelu tai vierasottelu. Ja sen takia niitä pelejä ainakin kannattaa tulla katsomaan. Ja se, että kyllä me maalipaikkoja luodaan jatkossakin vastustajan maalille. Ja siihen kun vielä lisätään se, että nyt me jatkossa onnistutaan myös maalinteossa, niin kyllä niitä pelejä kannattaa tulla katsomaan. Liian vähän se maalilaulu on soinut tällä kaudella, että se on hävettävän vähän, mutta ei sille ei enää voi jälkikäteen mitään. Pohditaan sitten hiukan Keski-Suomen alueen näkymiä. Kaipaatko paikallisderbyjä kakkosen? Kyllähän ne oman suolen tois ilman muuta kauteen. Onko Keski-Suomessa tarpeeksi pelaajan tarjontaa 2 seuralle tai useammalle seuralle liiton sarjoissa? Melkein tällä hetkellä joudun vastaamaan tuohon, että ei ole. Valitettavasti. Onko edes 2 tai edes 1 seuralle? Keski-Suomessa löytyy 1-2 seuralle tällä hetkellä riittävästi pelaajia. Sellaisia pelaajia, joilla on vielä niin kuin poltetta pelata. Millaisena näet FCV:n edustusjoukkueen funktion ja roolin tällä hetkellä?
Mä luulen, että FCV, edustusjoukko ja FCV niin kuin seurana on tällä hetkellä kuitenkin niin kuin Vaajakosken seudulla tärkeässä roolissa kaiken kaikkiaan. Että me pidetään edustusjoukkoina FCVn lippua korkealla läpi kauden ja me ollaan esillä tiedotusvälineissä. Me pidetään Vaajakoskea tällä tavalla kuitenkin kartalla. Ja seura tekee tällä hetkellä nuorisopuolella kuitenkin todella tärkeää työtä ja koko ajan niin kun homma menee siellä puolella eteenpäin. Et mä uskon, että mahdollisuuksia seuralla on vaikka mihin. No, onko FCVllä yhteistyösuunnitelmia JJK:n kanssa? Varmaan ne keskustelut käydään ja mietitään, löytyykö jotakin mielekästä, kumpaakin tukevaa ja auttavaa yhteistyötä. Ja aika sen näyttää. Tänä vuonna käytiin keskusteluita, tälle kaudelle käytiin keskusteluita ja tälle kaudelle oltiin kalkkiviivoilla vielä miettimässä muutamaa pelaajasiirtoakin, mutta sitten päätettiin loppupelissä, että mennään nyt näin eteenpäin, miten ollaan talvikin menty. Ja matkan varrella tosiaan ollaan vielä katsottu pelaajapuolta ja mietitty, ja että olisiko jollakin annettavaa jompaan kumpaan suuntaan. Ja se keskusteluyhteys JJK:n suuntaan on hyvä ja ei siinä ole mitään ongelmaa. Me lähdetään niin kuin kauteen niin erilaista lähtökohdista tällä hetkellä, että todella tiiviin yhteistyön tekeminen on haastavaa, mutta se, että jos puhutaan niin kuin yksittäisten pelaajien liikkumisista, niin se varmaan niin kuin on mahdollista, niin kuin se olisi ollut tällä kuluneellakin kaudella. No, sitten otetaan vielä loppuun loppukommentit. Kerro vaikka ihan, että millaisia terveisiä lähettäisit FCV-TV-katsojille? Seuratkaa myös ensi kaudella FCV-TVn erittäin laadukkaita ottelukoosteita. Selvä homma. Kiitos haastattelusta. Kiitos.